Tämä on niinku lohtaa. Tuumata. Keulan valo tunnin vittu. Kuvassa 2500 kierrosta 40 ja mennään käsitiellä. Kui vittu kun ypyttää, perkele. Yrittääkö? Saatana kun käy auto pitkin vittu. Mites tuo kauppa vittu toimii saatana tuossa? Siinä on teho. 24H Market. Vittu minä jätän tähän. On lommolla. Se on pala. Onko ois saanut videolta? Se tuli. Ja se tuli videolla, kuvasitko sä? Otto helvetissä. Mä kuvaan kato meidän pullokokoelmia, kun ei harrasteta tuota ryyppäämistä normaalisti, niin mä en tiedä mistä vittuna mä tänne mun autoon tullut. Saatana. Oh. Kattokaa ihmiset, kun vitu hieno sisusta, saatana. No se kiva istua tuossa nuotiopaikalla, mutta mä en tiedä mikä siellä on. Ei minä tiedä. Diplomaattiauto vituttaa vähemmistöä ja se rupeaa paukkuun. Tuon perään rattaakin vittu täällä. On paljon jäljellä. No täällä on ihmisen hyvä olla, saatana. Voi vittu, vielä kattolukku aukeaa musiikin päälle. Oho. Vai pakko katsoa kyllä. Tää on kyllä niin